lauantaina Suomen Cupin ottelu Jyväskylän Happeita vastaan. Kode, millaista ottelu odotat? Varmaan aika vauhdikasta, että Happe on pelannut liikkuvaa ja välillä tosi prässäävääkin salibändiä mielestäni, että voi olla vauhdikas peli. No, peli alkaa suhteellisen aikaisin, varttii vaille yksi. Onko tästä mielestäsi jommalle kummalle etu? No, en mä tiedä, onko siitä nyt etu, että toki he joutuu heräämään aikaisemmin, mutta en mä näe sillä mitään. Ei se tule mitään ratkaisemaan lauantaina. Että en mä näe siinä mitään etuja kukaan. No, pelihenki on selvä. Se on tulos tai ulos. Tuoko tämä lisälatinkin ottelulle? No, totta kai. Tietysti kappi on kappi ja siellä aina voitolla jatkat. Mutta en mä tiedä, tuokse nyt sillä lailla. Yksi peli ja se on, niin kuin sanoin, niin tulos tai ulos. Ja se on pelihenki lauantaina. No, miten sä arvioisit tulevaa vastustajaa Happeita? No, niin kuin mä sanoin, niin sanoin tuohon alkuun, niin varmaan tulee pelaa aktiivista salibändiä pelaajistoltaan vahvistunut ryhmä tietysti viime kaudesta ja uskon että tulee kyllä vahva ryhmä meitä vastaan, mutta ei siitä sen enempää, meidän pitää pystyä vastaamaan. No, mikä on oman joukkueen vireystila? No, ihan hyvä, että eilen maajoukkuetauon jälkeen palasin ryhmään ja vedettiin oikein hyvä harjoitus eilen ja pikkusen jo silmällä pitää viikonlopun peliin, ruvettiin valmistautumaan ja oikein hyvä on mun mielestä toi tila tällä hetkellä. No, mihin sitten tämä lauantain ottelu ratkee? Kumpi tekee enemmän maaleja? Siihenhän se ratkee. Kylmä ja tai lyhyt ja ytimekäs vastaus, mutta niin se menee. No, sitten tuohon loppuun vielä, että ketä sä suosittelet hallille saapuvien seuraava? Pelaajien tekemisiä tietysti, että meillä on nuori ja nälkäinen ryhmä, ja sitten täytyy myös kokemusta muutaman pelaajan kohdalla. En tiedä, mun mielestä koko joukkuetta. Ollaan pirteästi ja pyritty pelaamaan aktiivisesti ja sitä kautta niin joukkue, että kannattaa tulla kyllä katsomaan. Että koitetaan olla aktiivisia myös lauantaina. Kiitos, Kode. Ja sitten lopuksi vielä muistakaa lauantaina kaikki sinistä päälle ja kello 12.45 Mosalla tavataan. Yes.